No tervehdys. On ihan pakko tehdä tässä tämmönen yhkänen video tästä koronajutusta. Siis tää kuviohan tämähän on täysin mokattu, tää koko juttu. Sosiaali- ja terveysministeriö, Terveyden ja hyvinvoinnin laitos, hallitus, jne. Suomalaiset itse. Nämä on kaikki täysin mokannut. Tämä olisi voitu estää, tätä olisi voitu hillitä, tätä olisi voitu rajata, tätä olisi niinku... Mutta ei. Niin. Ei oikeastaan tehty mitään, mikä millään tavalla tätä hillitsisi. Et ihan tämmöistä niinku pelletouhua. Rajat kiinni, mutta hei, työmatkaliikenne saa jatkuu ja matut saa tulla ja suomalaisetkin saa tulla takaisin ja niinku, mitä vittu, millä tavalla se raja sitten on niinku kiinni mukaan, kertokaa mua, ei mitenkään tietenkään. Ja se raja sitten on laittaa kiinni yli kuukausi sitten. Niinku, ei, ihan tämmöistä pelletouhua. Nyt Uudellamaalla sitten on karanteenissa. Niinku, ja sinne silti ihmiset kulkee ihan niin vekee ennenkin. Tämä on ihan pelletouhua, tämä on ihan niinku naurettavaa. Tämä pelletouhua. Sitten kaikki byrokratia estää sen, että ei saada niinku näitä uusia lääkkeitä esimerkiksi käyttöön. Sitten nämä viranomaiset ei ole estänyt vieläkään maskien viemistä ulkomaille, käsidesien viemistä, hengityslaitteiden viemistä ulkomaille. Ei ole niinku, vittu oikeasti. Meillä ei varmaan siis, sen mä tiesin, että meidän tämä hallitus, tämä pikkutyttöhallitus, että tämä on niin kuin täysin epäpätevä, tämä ei pysty mihinkään. Siitä ei ole mitään ihmeistä, ei ole mitään uutta. Mutta se, että Terveyden ja hyvinvoinnin laitos ja sosiaali- ja terveysministeriökin, niin näin täysin on onnistunut kusemaan tämän koko homman, niin tämä oli niin kuin suorastaan yllätys jopa mulle. Tämä homma on aivan täysin kustu. Aivan niin täysin kustu, että minäkään en olisi edes pahimmissa kuvitelmissani pystynyt käsittämään, että tätä voidaan kusta näin hyvin. Ja sen lisäksi on tietenkin nämä terveydenhuollon resurssit, jotka on täysin kustu. Talouden puoli kustu täysin. Niin. Tämä olisi saatu hillittyä, tämä olisi saatu rajattua, tämä olisi voitu tehdä jotain, mutta kun ei. Meillä on vaan yksinkertaisesti niin täysin rikollisen epäpätevä hallitus, niin täysin rikollisen epäpätevä Terveyden ja hyvinvointilaitoksen johtajisto ja niin täysin rikollisen epäpätevä sosiaali- ja terveysministeriö, kun vaan olla ja voi. Niin ei ne ole halunnut, ei ne ole pystynyt, ei ne ole viittinyt, ei ne ole ymmärtänyt. Niin vittu, tässähän ollaan. Kaikkea niin kuin naurettavaa byrokratiaa paskaa siellä niin kuin väännetään. Ei. Niin. Ei mulla ole mitään hyviä uutisia. Ei mulla ole mitään toivoa edes. Eihän tässä maassa saada tosiaan näitä uusia lääkkeitäkään edes käyttöön, koska Fimea uutisia. Ei me ole tutkittu näiden turvallisuutta ihmisiä, ei me voida antaa oksykoronia, ei me voida antaa sitä näille ihmisiä, kun ei me tiedetä, onko se turvaavista tai... Niin. Mikä on pahin, mitä voi tapahtua? Ihminen saa koronavirusinfektio ja sen keuhkot on tuhoutumassa, on kuolemassa. Mikä on pahin, mitä voi tapahtua, jos mä annan oksikorin lääkettä? Mikä on pahin, mitä voi tapahtua? Se voi kuolla 2 kertaa. Ei kun, tää on just tätä ihan vittu samaa paskaa, mitä koko THL:n, STM:n hallituksen puolesta. Ihan samaa paskaa. Ihan samaa tämmöistä byrokraattista vastuunpakoilevaa paskaa, missä niin kuin muotoseikkojen vuoksi kieltäydytään tekemästä mitään järkevää, mitään toimivaa, mitään auttavaa missään tilanteessa, ja sitten tehdään jotakin hätäpäissään vähän sinne päin jälkikäteen myöhemmin, että ikään kuin näkyisi, että oltaisiin niin kuin mukamassa tehty jotain. Tämä on ihan haista paska juttu. Ja terveydenhuollossa ihan sama juttu. Terveydenhuollon organisointi, ihan kuntatasoa, sairaanhoitopiireitä jne. Se on ihan paskaa. Ei niillä ole mitään varastoja, niin kuin näitä suojavarusteita edes. Ei ne ole organisoinut toimintaansa uudelleen, ei ne ole uudelleen kouluttanut ihmisiä, ei ne ole tyhjentänyt niin kuin osastoja, pistänyt tuonne koronasairaaloita ja muita pystyyn. Ei ne ole kaapinut terveydenhuollon opiskelijoita sinne duuniin, ei ne ole kaapinut ammattiinsa vaihtaneet, ei ne ole tehnyt vittu mitään.
En ole tehnyt mitään. Sitten ne pyytää tonne niin kuin, ne vaikeimmin sairaat, että tulkaa tänne näin. Sitten ne tulee sinne, niin jos ei niin ole koronaa vielä, niin sitten ne viimeistään saa se siellä odotushuoneessa. Ja sitten ne lähettää kuitenkin ne siellä kotiin. Ei, niin kuin, tämä on niin kuin oikeasti, tämä on kuin sirkus. Tämä on kuin sirkusta kattoista tämä touhu. Aivan kuin sirkusta. Ja mitä suomalaiset itse tekee tuolla? Mitä ne tekee? Ne vittu käy ravintoloissa vielä, ne on kaupoissa siellä yski köhii siellä kaupoissa. Ei jumalauta. Ei jumalauta. Ei tässä ole niinku kyse nyt siitä, että joku yksittäinen taho, yksittäinen ministeri tai joku tämmöinen olisi niinku nyt mokannut ja siksi me oltaisiin tässä tilanteessa. Ei, kun tässä on kyse siitä, että tämä koko vitun, niinku, ei jumalauta, tämä koko meidän systeemi on aivan vitun läpimätä, paska, toimimaton, korruptoitunut, haista paska juttu. Ihan koko systeemi, ihan koko systeemi. Kun mä sanon koko, koittakaa ymmärtää, että mä tarkoitan kirjaimellisesti koko homma. Koko homma, koko systeemi. Kaikki viranomaistoiminta, kaikki nämä vitun ministeriöt, kaikki tämä. Ja tässä se nähdään. Just tämmöisen kriisin hetkellä me nähdään se, mikä se todellinen tilanne on. Miten hyviä tai huonoja viranomaisia, virkamiehiä, instansseja meillä on. Just tämmöisiä hetkiä me nähdään se. Ja tulos on, että on täyssirkus, täyttä pelleilyä, täyttä paskaa. Mutta ei se mitään. Kansa on saanut, mitä kansa on tivannut. Kansa on näitä vitus Spice Girls-idiotteja tonne äänestänyt valtaan. Eikä vaan nämä nykyiset, vaan ne kaikki aikaisemmat kulttuurimarksistit, märättäjät, oman edun tavoittelijat, paskiaiset. Tämä tyhmä kansa on ne äänestänyt sinne vuosikymmenet valtaan. Tämä kansa on viitannut kintaalle, kun on näistä ongelmia niin kuin esitetty ja puhuttu niistä, niin ei siinä mitään. Olkaa hyvä kansa, nauttikaa nyt, mitä tuossa on. Te saatte aivan mitä olette tilanneet. Erityisestikin saa ne tavalliset lampaat, jotka nyt vieläkin ostaa tuolta vessapaperia ja kaljaa, kun pitäisi varautua ihan muihin asioihin ja ihan muunlaisia juttuja ostella. Niin ostetaan vessapaperia ja kaljaa, niin vittu, niin. Et on tässä semmoista niinku, että niin, sitä saa mitä tilaa. Ei voi muuta sanoa. Suomen kansa on ansainnut näin paskat johtajat, näin paskat virkamiehet, näin paskan terveydenhuollon. Ja Suomen kansa on ansainnut myöskin sen kaiken paskan, mitä ne ihan itse omilla henkilökohtaisilla valinnoillaan tekee tämän suhteen. Et kaikki tämä on ihan ansaittu. Demokratiassa kansa saa mitä ansaitsee ja nyt on sitten saamassa oikein kunnolla, kun paskat lentää tuulettimeen. Älkää odottako minkäännäköistä apua hyötyä viranomaisilta hallitukselta, älkää odottako. Mutta tietenkin tyhmät lampaat odottaa, koska ne on tyhmiä lampaita. Mutta paskat on kivasti tuulettimesta tässä jo, ja tässä nyt sitten menee vielä ehkä semmoinen kuukauden verran, että nythän tämä on levinnyt joka puolelle Suomeen, mutta semmoinen kuukauden verran menee, että niitä tartuntoja alkaa niin kuin ilmentyä. Tietenkään niitä ei virallisesti ilmennyt, koska eihän me testata, koska ei edes ole testejä, koska nämä kusipäät on senkin homman mokannut. Voi jumala, 2 kuukautta sitten Suomesta lähetettiin miljoonia testejä Kiinaan. Miettikää, niin kuin tämäkin. Kun mä sanoin, että tässä hommassa on kaikki mokattu aivan totaalisesti, niin mä tarkoitan kirjaimellisesti aivan kaikkea aivan totaalisesti. Niin, eihän me tiedetä oikeasti sairastuneiden määrä, ei me tiedetä. Kuolinenkaan määrää me ei varmaan tiedetä, koska ei niitä koronatestejä otettu, eikä kuolin syytä niin selvitellä varmaan edes, kun nyt raatoja rupeaa tästä tippumaan. Ja sitten vaan niin ihmettelette, että oho, mihinkäs niitä ihmisiä kuoli, mihinkäs se naapurin penä mahtoi kuolla. Mihinkähän mahtoi kuolla. Niin, mihinkähän te mahdatte kuolla vittu. Mihinkähän. Ihmetelkää sitä sitten vaan. Et ei siinä mitään. Jatkakaa vaan sen vessapaperin ja kaljan nostamista ja luottakaa viranomaisiin ja nauttikaa kyydistä, jonka olette saamassa. Olette sen ansainneet. Ei siinä mitään. Fiksummat toimii vähän toisin ja sitä rataa. Paskaa tuossa. Ja sitten vielä kun tämä koronavirus tästä, siitä on 40 eri mutaatiota ja tullut 40 eri kantaa niin sanotusti. Sitten kun ne lähtee vielä pyörimään, siis tämähän on vasta eka aalto. Meidän yhteiskunta natisee liitoksistaan. Tämä on vasta koronaviruksen ensimmäinen aalto. Miettikääs, kun ne seuraavat 39 aaltoa tulee, niin mitäs sitten? Ei mitään.
nauttikaa, luottakaa viranomaisiin, tehkää niin kuin viranomaiset sanoo ja peskää käsiä, niin kyllähän tää tästä totta kai. Moikka!